Tänään voitaisiin purkaa ja huoltaa tämä Vevorin kaapelinkuorintakone. Tämä ei hirveästi huoltoa vaadi. Mä oon aina, kun on kuorinut jonkun määrätyn määrän kuparia, niin purkanut ton osia. Se on niin helppo purkaa. Purkanut osia ja putsannut kaikki nöydet pois sieltä. Ja sitten nuo laakerit, mitkä on tässä pyörittimessä, niin ne on pyyhkinyt ja sitten laittanut vähän rasvaa niihin. Toivotaan, että se niillä pysyy sitten kunnossa. Nyt ruvetaan purkaa. Tähän ei tarvitse kuin 4 työkalua. 3, 4, 5 ja 6 milliset kuusiokolot. Sitten 5. työkaluna sokkapihdit ja sitten joku työkalu, millä lyödä laakeri irti. Siihen käy mikä vaan. Nyt on tommoset piltemapihdit. Tämä on muuten tosi hyvä laite. Tämä maksaa joku 80, vähän reilu. Mutta tässä on pieniä välyksiä vähän joka puolella, mitkä vähän haittaa. Mutta ehkä se tämän hintaisessa laitteessa on ihan ok ne välykset. Sen takia mä oon huoltanut tätä vähän useammin, kun jos sä jätät vielä huoltamatta niiden välysten lisäksi, niin sit kun se koko ajan hakkaa joka suuntaan, niin se välys vaan sitten pahenee. Niin mä jos sillä pystyisi vähän ehkä se, että sentään putsaa ne puhtaaksi. Tähän voisi ajatella jotain semmoisia simmiprikkoja laittaa joihinkin paikkoihin, millä saisi sitä välystä varmaan pienennettyä, mutta ei nyt ole vielä tullut lähettyä semmoiseen. Mä vähän yritin yhdessä vaiheessa semmoista yhtä simmiprikkaa tuohon laakareiden väliin laittaa, että saisi sen sivuttaisvälyksen pois, mutta mulla ei ollut tarpeeksi ohuita simmiprikkoja, niin sitten sitä välystä alkoi tulla kaikkialle muualle niin paljon kuin se poistui tästä se sivuttaisvälys. Sehän teki sen, että toi terä ei enää sitten osunut oikeisiin kohtaan. Muuten mä oon ollut kyllä tyytyväinen tähän laitteeseen. Tää on niin paljon helpompaa kuin käsin kuoriminen. En tiedä, säästäisi aikaa ihan kauheasti, mutta vaivaa säästää kyllä tosi paljon. Ja iltaisin, kun tätä puuhailee kotona, vaikka samalla kun kattelee telkkaria, siinähän se menee. Toivottavasti tuo työkalujen kolina ei liikaa kuulu siihen videolle. Vevoriltahan saa tähän noita vaihtoteriä ostettua 4 kappaleen seteissä. Se maksoi joku 30 mun mielestä. Se oli aika edullinen. Eli tässä on 2 laakeria. Se pyörii noissa koloissa tää terä siinä. Nää mä oon vaan putsannut rätillä. Kai nää voisi jollain CRC:llä tai VD40 putsata, mutta tarpeeksi usein kun tekee, niin mä luulen, että tää on ihan riittävä. Ehkä sitten kerran vuoteen voisi tehdä semmoisen vielä kattavamman huollon. Sitten täältä näiden terien välistä mä oon kans putsannut, sinne kertyy aika paljon sitä kaapelitöhnää.
Sen mä oon kans putsannut. Tässähän pystyy tätä välystä sit säätämään ihan mieleisekseen. Tehdasasetuksessa ne oli ihan kiinni toisissaan, mikä on varmaan ihan ok. Mutta sitten jos yrittää kuoria vaikka 1,5 tai 2,5 millistä, niin mun mielestä oli paljon parempi, että sai siihen tehtyä tommosen pienen raun jätettyä tuohon väliin. Ja silloin se kaapeli tavallaan kiilautuu sinne. Ja sitten se ei pääse hyppäämään siitä terän ohi. Sillä se oli mun ratkaisu siihen, että pystyi kuorimaan sitten ohuempaa. Ja näitä ei tarvittaisi nyt mitenkään kiristellä, nämä pystyy kiristämään tai kohdistaa sitten samalla tai sen jälkeen kun tämän on kasannut ihan kokonaan. Ei tarvitse nyt huolehtia siitä. Sitten tähän itse teränvaihtoon. Tämä terähän on vaan tommosilla 6-koloruuveilla kiinni. Ne vaan löysäksi ja sitten kammetaan tää terä pois tuolta. Tässä huomaa sen vähän huonon suunnittelun. Eli tää ainoastaan, nämä on ihan pyöreitä. Se ainoastaan kiristää sen ruuvisen ihan mihin sattuu kohtaan pyöreitä akselia. Jos tässä olisi semmoiset pienet viisteet, että se ohjautuisi just aina oikein, niin tämä olisi paljon parempi. Ehkä niissä kalliimmissa vehkeissä sitten on semmoinen. Eli sitten täällä näkyy tommonen sokka. Otetaan sokka pois. Tai yritetään ottaa. Noin. Sitten tää pitää hakata tää laakeri irti tossa. Mä oon käyttänyt näitä palikoita tässä avustimena. Nyt tulee vähän meteliä. Noin. Terä lähti irti akselista. Tän voi kans putsata tän laakerin. Kertyy kaikkea töhnää. Tää jotenkin kuppasesti pyörii. Tai silleen kanittaa. Tuntuu semmonen niinku, se ei pyöri kunnolla. En tiedä onko se rikki vai ei. En nyt jaksa sille mitään alkaa tekemään. Mennään tällä niin kauan kunnes hajoaa ja mietitään sitten. Täällä on jotain noita numerosarjoja, niin varmaan tämänkin laakerin saa ja laakerin liikkeestä, kun käy vaan hakemassa. Sitten vaan vaihdetaan uusi terä. Paukutetaan paikalleen. Sitten sokka takaisin. Varmistetaan, että se on kunnolla kiinni. Sitten takaisin laitto. Mä en oikein tiedä. Ei tullut silloin, kun mä tän ekan kertaa purin, niin ei tullut kuvattu, että miten se niinku oli siinä alun perin. Mutta mä oon vaan hakannut sen tonne. En ihan pohjaa sen verran, että noin 6-jokolla ruuvit pitää tän paikallaan, että se on suht suorassa.
Sitten kun se on omasta mielestä suorassa, sitten vaan kiristetään noin kuusiokoloruuvit takaisin. Tuo on kyllä sen verran kireä, että mä luulen, että se pysyisi ilman mitään kiristystäkin, mutta tuleehan tietysti jonkun verran voimia siihen, varsinkin jos niin liian kireällä pitää kun kuorii, niin voi olla, että se sitten lähtee elämään, mutta näillä kun kiristää sen, niin ei pitäisi olla hätää. Nämä terät mun mielestä kestää aika hyvin. Mä oon kerran tähän aikaisemmin vaihtanut. Mä luulen, että mä sen ensimmäisen terän onnistuin pilaamaan sillä, että mä vedin liian tiukkaa. Että se osui liikaa siihen kupariin. Niin silloin se syö tätä terää, vaikka tämä nyt on varmaankin jotain kovaa materiaalia. Mutta silti se syö sitä terää. Että jos malttaisi kuoria silleen, että se vaan ottaa siihen, tai säätää niin hyvin, että se ottaa vaan sen kuoren pois, niin sitten ehkä säästäisi näissä terissä. Mutta jos 4 terää maksaa 30 ja näitä joutuu joku kerran 2 vuoteen vaihtaa tämmöisessä harrastelukäytössä, niin en tiedä kannattaako sitä niin sääliä sitten muutama euron takia. Eikä siinä sitten muuta, pistetään kasaan tää laitos. Niin näihin laakereihin pistetään vähän rasvaa. Mä en tiedä oikeasti mihin näitä pitäisi tunkea, mutta on vaan laitellut tuonne reunoille. Kai se sieltä sinne johonkin oikeaan paikkaan menee. Joku viisaampi voi kommenttikentässä kertoa, mihin sitä kuuluisi laittaa vai kuuluisiko laittaa ollenkaan. Sekin on aina mahdollista. Ei tarvitsisi laittaa ollenkaan. Mutta laitellaan nyt, kun on siihen lähetty. Tietysti nämä laakerikolot olisi voinut putsata kanssa. Ehkä noin menee paremmin paikalle. Jännä, että vaikka nämä on niin tosi tiukan oloset, niin niissä silti on semmoinen tietty välys. Vaikka luulisin, että noin tiukassa laakerissa ei pääse oikein sitä välystä sitten olemaan. Sitten tässä järjestyksessä on aina näitä kasaa vähän silleen, joku osa jää välistä. Niin kuin nytkin meinasi taas tää kaapeliohjuri jäädä laittamatta. Pitää laittaa just tässä vaiheessa, koska muuten kun se puristetaan kasaan, niin se ei enää sitten mahu sinne. Siitä mä oon kyllä tykännyt, että tässä ei tosiaan tarvitse kuin muutama hassun työkalu. Tää purkaminen on ihan äärettömän helppoa. Niin sit sitä jaksaa tehdäkin, että jos tässä olisi 10 eri työkaluja ja kaiken näköisiä niin kuin 1 000 000 eri osaa, niin ei sitä sitten tulisi huolettua niin usein. Nyt sitä jaksaa, kun tää ei oikeasti ole kuin joku vartihomma. Jos sitäkään sitten, kun tämän on tehnyt muutaman kerran, niin tämä menee ihan varmaan 10 minuutissa.
Noin, nyt se alkaisi olla kasassa. Sitten säädetään vielä noin ohjurin terät kohdalle. Eli nämä kun nyt täällä liikkuu vapaana, niin säädetään ne silleen, että toi terä osuu keskellä. Noin. Se on nyt huollettu ja valmiina taas kovaan kuorimiseen. Kiitos kun katsoit videon ja palataan taas seuraavalla videolla.